tyhmä! Meidän soundi, saatana! Tämä opi ihan blast beatsia. Ihan niinku satojen poroiden sielut huutais tuskissaan matkalla porohelvettiin. Tää jos saadaan biisiin, niin mummo otas on läpi naama. Mä ajattelin, että se menis jotenkin näin. Tuommoista en ole kyllä kuullut. Siinä onpi ehkä vähän Forced Vomitin Vominatorum Excaliburia, mutta kyllähän tuo mennään ihan omalla soundilla. Joo, alkuun tota riffiä, sitten Jynkky ja Pasi tulee mukaan. Pitäisikö meidän Pasi lähteä niinku iskuilla siihen alkuun? Juu. Ja sitten meikäläisen suolaa. Ei suolaa. Okei, mutta sitten kaikki mossaa samaa. Check. Yks, kaks. Noniin. Sittenhän me mennään. Jyrk. Mennään. Joo, tämän nimi onpi Flawless Creations. Eli paskat reisillä. Oi saatana! Tuo oli kovin veto, mikä on ikinä teet. Ja vielä oma biisi. Tosi paljon.